No, niin me mennään katsoa, mitä illan päätteeksi löytyy meidän teltasta. Me nimittäin nukutaan teltassa, koska me voidaan. Mennään. Oota hetki. No heti kun astuin telttaan, niin kuuntelin, että siellä jollain alkaa juoksuaika. Mennään katsoa, kellä se juoksuaika alkaa. Oh, no ainakin Ilja tietää, että hänellä on ainakin minuutta kannattaa antaa. Aha. No. Aha. No, et kai se tänne päin. Tule. Siellä on näköjään tosiaan niin kuin sanoin, niin juoksuaika alkamassa, mutta kellä se on? Ketäs narttuja meillä täällä on, joilla se voisi alkaa? Katsotaan. Ei kai se ole laite. Totta kai se on. No niin. Kiitoksia kaikille katsojille.